nappeja tässä, niin tähän pohjautuu paljon näihin eleisiin, että tämän saa niin periaatteessa käytettyä melkein kokonaan ilman nappeja. Näiden sivussa täällä on tietenkin volyyminäppäjä, täällä on toinen vaihtoehto, jos tää lukkonäppäin, mutta periaatteessa tämän saa herätettyä tästä ja sammutettua tästä. Jos kun laittaa päälle, niin tää on hirveän kirkas tää DNA-taustakuva, mutta silloin aika monessa näkymässä niin se tavallaan se menuvalokko on täällä ylhäällä. Et jos miettii, että no mistä saa lisää toiminnallisuutta, niin kannattaa kokeilla vetää täältä ylhäältä ja tämän tuntee sitten, että minkä valitsee. Jos vetää yli, niin se jää tuohon. Ja tää UI muuten nyt liikkuu niin kuin ylä-alasuunnassa. Että tässä on periaatteessa tää lukkonäkymä. Ja mä vedin nyt täältä alhaalta, näytön alhaalta, niin mä saan tämmöisen events-näkymän, jossa on eri viestejä ja mä näen mitä mulla on tullut. Ja tän saa missä näkymässä vaan niin kurkattua. Jos sulla on vaikka puhelu kesken, niin sä voit täältä kurkata, että tuliko viesti, että keneltä se tuli. Tai jos sä katsot valokuvia, niin voi vetää tästä ja kurkata. Mutta tässä on aina tärkeää huomata se, niin kun mä selaan ylä-alasuunnassa, niin mä vedän tässä näytön keskellä. Kun mä otan täältä tämän tapahtumanäkymän, niin mä vedän tämän näytön alareunan yli ja takaisin. Nyt niin, tässä ylä-alasuunnassa täällä on nämä applikaatiot. Ja mä oon esimerkiksi, tää on demokontenttia, mutta täällä on jollakauppa ja tää on aika tyhjä niin kuin ensimmäisenä kun tää tulee. Mutta jollakaupasta kun lataa esimerkiksi Android-tuen, niin saa tää Yandex-kaupa. Ja sieltä täältä on ladattu nyt esimerkiksi Firefoxia, Spotifyta, Skypea, Twitteriä, Dropboxia. Ja niitä voi käyttää nyt sitten. Ja sen sijaan, että niissä ei niin hyvin toimi nämä eleet, koska ne on Android-maailmat. Jos mä avaan tosta nyt yhden Android-applikaation, niin näkyy, että esimerkiksi tänne tulee nämä. Meidän täytyy jotenkin ne napit tuoda, kun ei me tiedä, että ne voi olettaa, että sitä tarvitaan siinä applikaatiossa. Ja tästä pääsee nyt pois sitten näillä näppäimillä tai mä voin sulkea tämän tällä meidän eleellä myös. Että se on niin kuin toinen vaihtoehto, joko noilla näppäimillä tai eleillä. Mutta että Yandex-kaupasta löytyy niitä tosiaan, Jollastoresta löytyy näitä natiiveja applikaatioita, mitä halutaan. Mä oon laittanut kalenteria ja e-mailia ja mediaplayeria tähän itse. Sitten näistä, voisi siellä sanoa sen verran näistä, ehkä mä näytän tuossa tää applikaatiologiikka, että tää nyt hyppäs, tää on tekstiviesteistä ja tuolla palaa nyt 3 valoa. Niin se on yksi tapa nyt huomata, applikaatiossa liikutaan niin kuin sivusuunnassa, kun UI menee näin, niin applikaatiot menee näin. Ja nyt mä oon tässä keskellä, niin jos mä menisin tämän henkilön kanssa, haluaisin soittaa, niin mä voin mennä vielä yhtä pykälää eteenpäin ja soittaa sille suoraan tosta, tai tulla takaisin, tai mennä tälle tekstiviesti päätasolle. Ja täälläkin niin kuin, mä voin jatkaa keskustelua täältä niin kuin klikkaamalla taas mä haluan aloittaa uuden, niin täältä laitetaan uusi ketju. Ja aina pääsee kaikista applikaatioista vetämällä tämän reuna yli tähän takaisin tuohon moniajonäkymään. Tästä moniajonäkymästä sen verran vielä, että tässä ehkä on näissä Selfies-applikaatioissa on vielä tämmöinen ominaisuus, että musiikki nyt, niin tästä ei kuulu mitään, niin mä voin tästä suoraan tehdä toiminteita, laittaa sen soittamaan tai pysäyttää. Tai laitetaan tuosta käyntiin esimerkiksi toi, mä vedän sen tämän nyt niin tuon taustalle, niin jos mä haluan soittaa jollekin suoraan, mä tiedän, että mun pitää laittaa numerot mulle kontaktia, niin mä saan sen suoraan käyntiin tosta noin. Että mun ei tarvitse mennä tänne puheluapplikaatio erikseen ja valita, että otan numerot, vaan mä sain sen suoraan siitä käyntiin. Tai jos mä haluan suoraan soittaa kontaktille, niin toisinpäin. Et näissä osassa, on, missä näkyy tuommoinen pieni ikoni, niin on toiminnallista suoraan tässä moniajonäkymässä. Toimiiko nuo niin tilesit siinä myös Android-applikaatiolle? Jos sä suljet joku Android-applikaatio, meneekö se tonne ja sä pystyt sitä? Ne otetaan tähän, käydään nyt läpi. Eli nyt mä en sulje sitä, vaan mä vedän tästä reuna yli, niin se näkyy tuolla, niin sillä ei ole tämmöistä samanlaista toiminnetta, mutta se jää siihen käyntiin. Eli nyt mä voin... vähän niin kuin freesattuna. Niin, se on semmoinen ehkä, mikä on semmoinen jatkokehitystä, mihinkä asti me viedään tuota Android-tukea, mutta niin nyt siihen pääsee niin kuin takaisin nopeammin tästä näin, kun se on siinä päällä. Mutta että täältä on mahdollista tehdä vaan näille omille natiiville applikaatioille näitä lisätoiminteita, mitä mä näytin äsken. Sitten ehkä jos asetuksia katsoo, niin
asetuksessa kanssa, niin tässä kanssa mennään nyt niinku hierarkiatasossa eteenpäin. Ja jos haluaa Bluetoothin päälle, niin tossa on myös tuonne valotäppä, niin se menee päälle. Ja sitten jos mä haluan hakea lisää laitteita, niitä löytyy täältä ylhäältä. Otan sen nyt pois päältä ja mennään takaisinpäin. Täältä voi lisätä näitä erilaisia tilejä. Jos on joku muu tili, minkä haluaa lisätä, firma Exchange-tili tai joku, niin tuolta niitä. Ja tästä palattiin takaisin tähän applikaation päätasolle. Tässä on niin kuin valmiina tämmöiset favoriteit, mutta jos näitäkin haluaa muuttaa, niin painaa pitkään, niin tästä voi poistaa ja tehdä tilaa ja lisätä jonkun muun tähän niin kuin pikavalintaan. Näitä saa tästä nyt niin kuin päälle ja pois päältä, eli nyt on VLANi päällä esimerkiksi. Nyt se ilmoittaa, että no, täällä on verkko niin tukossa, että aika monta VLANia päällä. Aika vaikeita. Mutta tästä pääsee aina nyt takaisin tähän päänäkymään ja tämän saa niinku nukkumaan. Onko teillä jotain kysyttävää? No ilmeisesti näyttö sammui